Eli ollaan lyöty lähestymislyönti, ei osutu greeniin, ollaan lähellä greeniä. Näytä miten saadaan semmonen lyhyt chippi. Maarullituksia tämä kone ei näe, eli otetaan vetsimaila ja vetsimailalla chipataan se tuonne pressulle asti ilmassa, niin silloin me saadaan tämmönen lyhyt chippi aikaiseksi. Nyt jos välillä tulee ei-toivottuja lyöntejä ja mennään niinku tosi pahaan paikkaan, ajaudutaan tai sitten muuten vaan on koneita, eli tulee jotain virhelukemia, niin silloin meillä on mahdollisuus painaa mullikaania täältä valikosta saman tien. Tai sitten jos ollaan jo ajauduttu sinne kentälle, niin täältä alareunasta löytyy päävalikko ja sieltä mullikaania, niin näin ollen me päästään takaisin siihen edelliselle lyöntipaikalle. Eli nyt kun siellä Miika löi harjoitusalueella oltiin ja ollaan range-moodissa, niin tämä konehan näyttää sitten paljon informaatiota, eli tänne tauluun mitä tulee näkyviin näitä asioita, niin tietenkin näkyy, mennään järjestyksessä näkyy tämä total distance, eli paljonko oli rullien kanssa, sen jälkeen launch angle, eli nousukulma näkyy siinä, alakierteen määrä, mailanpään nopeus, tämä carry distance, eli pallon ilmanlentomatka. Sitten näkyy semmoisia oleellisia, mitä täältä voisi katsella, niin tietenkin, että mistä suunnasta maila tuli, club löytyy, ja sitten toi maila lava-asento, eli missä asennossa on maila ollut osumahetkellä, ja sivukierteen määrä. Niin kuin tässähän nyt Miika löi ihan luotisuoran lyönnin, ja tuossa on muuten myös pallon lähtönopeus. Eli aivan huikea veto, virheetön.